Mutta nämä ryhmätyöskentelyt, mitä äsken tehtiin näiden päivän ja eilisten pohjalta, niin osoittautui kyllä todella erinomaisiksi. Et mehän saatiin näistä aivan valtavasti tietoa niin tähän sotu-uudistukseen liittyen kuin hallitusohjelmaan ja sitten sosiaalityön uudistamishankkeeseen. Että mainitsen tässä nyt joitakin näitä ryhmätöiden tuloksia, mitä osallistavan sosiaaliturvan kokeilussa ehdotettiin. Eli sotu-uudistukseen toimihankkehan on jo päättynyt, joka oli siis tätä sosiaaliturvauudistusta valmisteleva ja siihen ideoita tuottava hanke, niin varsinaiseen sosiaaliturvauudistukseen tuli muun muassa sellaisia kommentteja, että näitä nivelvaiheiden tuloja täytyisi tarkastella ja pyrkiä turvaamaan myös niissä ihmisten toimeentulon säilyminen, että ihmiset eivät menetä tällaisissa vaiheissa tulojaan, eivätkä myöskään sitten tilanteen kohentuessa, jos he tekevät jotain, niin joudut tyhjän päälle. Että esimerkiksi eilisessä asiakasnäkökulmassa oli ikävää se, että kun asiakas itse on saanut tilanteensa parannettua ja tehnyt sen eteen paljon töitä, niin hän joutuukin yhtäkkiä tulottomaksi. Että tämä systeemi rankaisee tällä hetkellä ihmisiä kovasti. Ja tästä tullaan tähän aktiivimalliehdotukseen, mitä myös sosiaaliturvauudistukseen heitettiin monessa paikkaa vinkkejä, että tämän tyyppinen toimintamalli ei sovellu ainakaan meidän asiakasryhmille. Pikemminkin näistä teidän ideoista tuli semmoista viestiä, että mieluummin kannustusmalli, jos joku malli pitää olla. Et nyt taas viitaten siihen asiakastapaukseen, voisi ajatella, että kun ihminen on hoitanut asioitaan kuntoon, niin hänen etuutensa pikemminkin nousevat, kuin sitten tapahtuisi jotain laskemista. Eli kannustavampaa sosiaalipolitiikkaa ja sosiaaliturvaa. Ja asiakaslähtöisyyttä on korostettu kaikissa puheenvuoroissa. Toki sosiaaliturvan kohdalla mietitään sitä, että miten se voi yhtäältä olla tämmöinen universaali ja sitten toisaalta ottaa huomioon hyvin erilaisissa tilanteissa elävät ihmiset. Että se on ehkä se yksi isompia sosiaaliturvauudistuksen vaikeita tehtäviä. No, hallitusohjelmaan oli sitten esimerkiksi sen tyyppisiä ehdotuksia, että tämä palkkatuetun työn edelleen kehittäminen, että palkkatuettu työ ei olisi tämmöinen väliaikainen tukimuoto, vaan siitä päästäisiin sitten eteenpäin ja palveluilla ja ohjauksella turvattaisiin myös hyvillä tukijärjestelmillä, että ihmisen toiminta siitä sitten niin kuin paranisi eteenpäin. Myös työkokeilusta mainittiin vähän samantyyppisiä asioita. Sosiaalityön resursseisiin otettiin kantaa tämän sosiaalityöuudistuksen kohdalla, mutta tämä mitoituskysymys esitettiin hallitusohjelma kohtana, että sosiaalityöntekijöiden määrän tarkastelu uudelleen olisi aiheellista. Asumispolitiikkaa ja sosiaaliseen raportointiin tuotiin myös hallitusohjelmaan liittyviä asioita, että niitä kannattaisi viedä eteenpäin. Yksi tämmöinen päivän erittäin kuuma peruna on ollut tämä palvelujen avaaminen ja palvelujen etuuksien yhteensovittaminen erityisesti juuri digitalisoituvassa maailmassa. Että miten voidaan tukea ihmisiä digitalisoituvassa maailmassa niin, että he pärjäävät siellä siitä huolimatta, etteivät osaa käyttää mahdollisesti näitä kaikkia digitaalisia palveluja. Ja siinä meillä on varmasti osallistavan sosiaaliturvan hankkeesta tuotavissa paljon terveisiä päätöksentekijöille ja hallitusohjelmaan, että mitä nämä palvelut tarkoittavat. Että sana palvelu voi olla meille itsestäänselvä, mutta sitten siellä päätöksenteon päässä se ei ehkä kerro vielä mitään. Se voi jollekin olla semmoinen, että joku vastaa johonkin chattiin, että onko se palvelua. Että meidän täytyy ehdottomasti niin kuin yrittää puskea päälle siinä, että mitä me ollaan nyt saatu tietää näistä teidän kokeiluista, että tämmöinen intensiivinen, yhtäjaksoinen, asiakkaan usein tapaava ja huomioiva palvelu on kaikista vaikuttavinta. Ja joku sanoi, että se on oikeastaan ainoa, mikä vaikuttaa vaikeassa tilanteessa. Myös työikäisten palvelujen kehittämishanke mainittiin hallitusohjelmaan vietävänä asiana. No sitten vielä viimeiseksi tästä sosiaalityön uudistuksesta, joka oikeastaan tämä Pekka Karjalaisen esitys toi jo kaikki oleelliset esiin, että todettiin vain näitä samoja asioita aika paljon. Joissakin oli puhetta tästä menetelmäosaamisesta sosiaalityössä, joka on aina aika ajoin ja myös tässä varmaan kehittämishankkeessakin jonkun verran nousee esille, että miten siihen tulisi ottaa kantaa, että tarvitaanko uusia menetelmiä yliopistossa opetettavaksi vai riittäisikö nykyisten menetelmien vaikuttavampi käyttöönotto. Ja tähän viimeiseen ehkä nyt sitten päädyttiin, että sitä pitäisi tukea enemmän.
elinpiirit ja yhteistyö ja kuntoutus, talous, sosiaalityö, heikot signaalit. Tässä vielä muutamia esimerkkejä, mitä tuotiin esille. Ja niin kuin tämmöinen valtava työkalupakki alkaa kerääntyä ja koostua tässä meidän hankkeessa, että nyt tosiaan vaan kun saadaan niin käyttöön eteenpäin ja sitten tietoa siitä muillekin, niin ollaan oikein hyvällä mallilla. Mutta näin lopuksi voi todeta, että aivan valtavin harppauksin tämä meidän kokeilu on mennyt eteenpäin. Jatkuvasti tulee uutta asiaa ja joka kerta kun me tavataan kokeilun toimijoita, niin on semmoinen selkeästi huomaa, että nyt ollaan taas menty aivan valtavasti eteenpäin. Että voimme olla tosi tyytyväisiä ja kiitetään kaikkia osallistujia niin täällä paikan päällä kuin mahdollisesti siellä verkkoyhteyksien päässä. Ja näistä on sitten tulossa tallenteet tosiaan, että voi jälkikäteenkin katsoa ja palauttaa mieleen ja jakaa mieluusti sitten näitä linkkejä. Ilmoitan sitten kyllä, kun meidän striimaaja on saanut valmiiksi työnsä. Kiitoksia ja nyt kaikki voivat siirtyä vapaasti kahville ja jatketaan keskustelua siellä ja sitten kotimatkaa kaikille. Kiitos.